Köntsä, se oli tänään harjoitusottelu, viimeinen kotiottelu harjoituskaudella. Minkälainen matsi oli? No aika vaiherikas. Aloitettiin hyvin ja sitten siellä Kalpa pelasi kans hyvin ja niillä oli omat hetkensä. Ja varmasti saatiin hyvää materiaalia, mitä opiskella sitten tuossa jatkoa varten. Mutta semmoinen. No tietysti Kalpa sulle aina spesiaali, niin kuinka spesiaaleja nämä matsit on? No kyllä nämä on aika, että varsinkin tuosta viime keväästä on jäänyt tosi paljon nälkää, että en päässyt silloin keväällä pelaamaan ollenkaan ja Kalpa oli vastassa silloin, niin ne oli aika pitkiä päiviä ja viikkoja istua ja seurata vaan sivusta silloin, mutta niin nyt on nälkää tähän kauteen ja varsinkin sitten haluaa taas omaa kotikylän joukkuetta vastaan niin laittaa parasta. Ei tainnut olla jää ihan parhassa kunnossa ainakin, kun katselin näitä rankkariratkaisuja, mutta sä onnistuit tekemään. Minkälainen tuo ratkaisu oli? No ei siinä sano, että joo tässä kotia, että ei jaksa enää olla täällä, niin piti käydä. Olisinko mä varmaan joku 15 laukoja ollut, että en ollut ihan ensimmäisiä valintoja, mutta että hyvä näin. No näyttö ainakin seuraavaa. Et tuulettanut tuon maalin jälkeen, se oli varmaan tyylikäs veto vaan tämän illan vastustajalle. Niin, totta. En edes kiinnittänyt huomiota siihen. Siinä oli sen verran pitkä pätkä ollut penkillä näköjään, että mukavaa oli tähän maalle. No nyt jatkuu hommat sitten ensi viikolla, reeniviikko, ja sen päättää sitten vierasottelu Tepsiä vastaan, niin mitä Juuso Könönen tekee ensi viikolla? Reenaa ja jos sitä kierroksen pari kävisi golfia ja vähän kiroilemassa ja huutamassa fooria siellä, että semmoista. Ei muuta kuin sitä kohti, kiitti Köntsä. Kiitos.